Syyrian sota on paljon pienemmän paikallisuuden. Katsotaan vielä, miten meillä
muistuttaa, vaikkapa Mongolia muistuttaa, vahvaksi. Tsingishvan, vaikka muista historiaa, niin muistatte varmaan Frederikin ja hänen mainion rennuksensa Tsingishvan, kaikkien naapurin kanssa ja naisten ja hermeän merkkoja ja kalissa. Mongolin valta ottaa suunnilleen koko silloisen tunnetun maailman, sivistyneen maailman. Siihen ei Suomi ja Eurooppa kuulunut Mongolin. Kävivät kyllä täällä rauhalla rajoilla ja todeksi, että ei täällä ole mitään. Edes kunnon laitettuja hevosille lähtivät sen sijaan valloittamaan maailman vaurautta sivistyneitä kehittyneitä kansaa kilpiksi. Niin, Mongolin valta ottaa suunnilleen koko sivistyneen maailman. Valitsemme, minkälaista politiikkaa me haluamme. Mutta myöskin maailmanpolitiikka.
kai mä itse haluan kauppaa ja auttaa, kun me yhä vähemmän ja vähemmän autamme muuta maailmaa kasvamista ja meidän mielellisesti varmaa. Se on suuri haaste, mutta se on mahdollista. Alkaneen vuosista meistä haaste. Mutta sitten on se toinen haaste, josta en ole tässä kuitenkaan puhunut, joka on vähintäänkin yhtä suuri ja haastava. Nimittäin se, että samalla meidän pitää pelastaa maailmaa, luontoa, maapalloa. Me rasitamme maailmaa aivan liikaa tällä hetkellä. Ilmaston lämpiäminen, eliölajien sukupuuton kuoleminen, kaikennäköiset ympäristöongelmat. Niissä on tehty paljon työtä, paljon sekä kansallisella että kansainvälisellä tasolla. Mutta varsinkin, jos me jatkamme tätä valmistumista, niin meidän täytyy, jotta me luomme sen paremman oikeudenmukaisen tasa-arvoisen maailman, niin meidän täytyy kehittää uusia tekniikoja ja keinoja ja myös uutta poliittista tahtoa ja yhteiskunnallisia päätöksentekoja niin, että se on mahdollista samalla, kun me säästämme maailman luontoa. Tässä me usein maksamme. Me maksamme sen punainen kuva ja perunaa ajattelua. Ajattelemme esimerkiksi, jos on hyvin monia ärsyttävää esimerkkiä, aina haluaa hyvää ärsyttävää ja ihmisiä, jotka on itse mukaan luettuna. Meille kaikille tekee hyvä saada kannatusta päällä. Esimerkiksi esimerkki, se, että me haluamme luovua. Luovukaupaa, koskoja tai joku luovukkeisoja. Kuitenkin on
Isoäitini taisi synnyttää 14 lasta, joista sitten 5 eli kypsään aikuisikään saakka. 2 oli sovissa, muu 2. Eli tämä on ainoastaan lähes katoamassa sitä, että myöskin me synnytämme ihan vähemmän, että ne, ja sen naiset ja synnytyksen hoitavat tekevät talvenellakin vuosisadalla. Mutta tämä maailman väestökasvu on loppumassa. Afrikka on se viimeinen, missä se vielä jatkuu, mitä nopeammin sekin saadaan siellä elintaso nostettua, sitä pienempi on sitten se kokonaisrasitus kyllä, koska kyllähän siitä se lopulta on kiinni. Tällä tavalla ajatella mun mielestä on täysin moraalitonta Suomessa koittaa kannustaa ihmisiä lisääntymään lisää, niin se on maailman ongelma, että täällä on liikaa väkeä. Eli on vähän väkeä, että täällä on liikaa väkeä. Mutta sitten tämmöinen liikolalainen, liikolalainen ääriprofeetta. No niin, jos on piti pokkia itselleni persuuksen, varsinkin kirkossa olla, se ei saa tulla paljon itsissä. Ehkä mä sanon vaan sillä lailla, että kun on vaikea keksiä mitään hyvää sanottava myöskään ihmisestä, jonka mielestä tämän hetken suurin ongelma on se, että maailmassa on ihan liian vähän sotia, ja niissä sodissa tapetaan väärät ihmisiä, nimittäin nuoria miehiä, eikä niitä, mitä pitäisi tappaa, nimittäin lisääntymiskykyisiä naisia ja lapsia, koska nämä se varsinkin vaan. Tämä on viikolla näkemys todellakin maailmassa, vaan yksin näkemys, ei muita vitsi sitten siteerata. En usko, että sieltä kautta tulee mitään rakentavaa vaihtoehtoa niin. Se on tuolla kommentin kanssa. Tuo liikaa näin, että ne muutama viikko sitten hänen sen televisiossa ja täällä järjestelmä on järjestelmä. Se ei näin puhuttu millään tavalla. Se on ihan näistäkään, mutta se ei kysymys. Toisaalta monta kertaa esille tämän meidän ja mitä ne uutisia me saamme, mistä me maailmamme. Miksi se on tällä tavalla sun mielestä? Miksi ne on niin rajoistettuja ne uutiset, pelkkäjä uutiset, kun jossakin on bussi, jossakin menee Suomessa kunnan mielestä, mistä sinä tässä on kysymys? Mitä sinä olet kertomassa? Se on todella mielenkiintoista. Olen itse asiassa ensimmäisestä kirjastani alkaen ja oikeastaan laajaisemminkin juuri puhunut tätä muistuttamaan, että huomattuut se, että vain pieni osa siitä todellisuudesta. Olen kuitenkin ollut huomaamaan, mutta joskus jopa he saa vähän toimittajat ja kolumnistit välillä havaittua, että mitä sitä vielä joskus kertoo niistä hyvistä kiinnitystä, eikä aina vain näistä huomioista. Mutta koska istuu niin sitten, yksi sellainen, mistä saa oikein makea kaalmaa, oli jälleen yksi huono uutinen. Isolla otsikolla huomaus Suomen koululaisilla on Pohjoismaiden huonoin englanninkielen taito. No sitten kun uutisen pienemmisen varsinaisen uutinen oli se, että Suomen koululaisilla on maailman pienemmisen paras englanninkielen taito. Ei panna toimintaan uudelleen koulutuksessa. Laitetaan leirin, niin ainakin Pohjois-Suomeen, niin saadaan tuon kotipuolen työllisyysongelma, että siinä kanssa sitten ratkaistaan sivussa. Mutta ehkäpä se pohjimmiltaan on, miksi me innostumme niin kauheasti, miksi me olemme dekkareita, mitä kauheampia verisimpiä murhadekkareita, sitä suuremmalla innolla niitä luodaan. Miksi? Harva viitsi lukea kertomusta kahdesta iloisesta onnellisesta ihmisestä, jotka elävät sovussa keskellä. Tätä kiinnostaa. Ehkä se on sama tässä mediassa ja uutisissa, koska niin kuin sanottu vikahan, niin pohjoittaa media vaan teille, ja media tarjoaa sitä, mitä me haluamme. No niin, aivan pienellä tästä sitten kotiin katsomaan teille, kuinka onnellinen ihmisiä, että meitä katsoi. Toivottavasti se ei ole onnellisesti, parhaat täällä tiesuusteita, lista, jossa lähtee niin ihmeellä.
Kiitoksia. Esko Valtavoja. Tähän on ihan pakko. Sehän oikeastaan on juuri se, mitä me tarvitsemme, niitä voimia, se parempi maailma. On ei mahdollinen, vaan se sanatonne. Joskus sitä myötätuntoa muistamme ja jaksamme osaamme kiinni, kaikki erilaisia.